Stallone. Stihtai. Morjesta pöytään, ja se olisi taas Apassilaan asiaa. Ensinnäkin tuhannet kiitokset taas kerran. Meidän oli taas tullut mukavasti näitä palautteita ja kommentteja edellisestä jaksosta, joten tuhannet kiitokset teille. Ja nyt sitten olisikin vuorossa tämä viimeinen jakso, joten aloitetaan elokuvalta nimeltä Guardian of the Galaxy Vol. 2, joka valmistui 2017. Kyseisen leffan hän ohjasi mies nimeltä James Gunn, ja häneltä mä suosittelen tämmöistä eräänlaista muka supersankarielokuvaa nimeltä Super, joka on itse asiassa omasta mielestäni pätevämpi versio Kick-Assista, joten sitä mä teille suosittelen. Käydään juonin kimppuun, tai ainakin sen verran, mitä mä tästä ymmärsin. Ihmiset, jotka mut tuntee ja tätä ohjelmaa on kattoneet, ne varmasti tietää, että mä en voi sietää Marvelin elokuvia. Joten tää on mun ainoa kosketus tähän Guardian of the Galaxy-sarjaan, just tää kakkososa. Ja mä en oo tätä edellistä osaa nähnyt, joten koitetaan nyt käydä jotenkin tää juoni läpi. Tää alkaa jotenkin semmoisella kohtauksella, että ne menee johonkin paikkaan, missä tää pesukarhu, eli tää Bradley Cooperin Rocket, on varastellut jotain akkuja ja sitten ne lähtee helvetinmoiselle karkumatkalle siitä, että ne tyypit lähtee niitten perään. Jossain kohtaa sitten selviää, että ilmeisesti Chris Prattin esittävä Peter Quillin faija nimeltä Ego ilmestyy sinne paikalle ja sitä Ego esittää siis Kurt Russell. Ja niillä on sellaisia supervoimia, millä ne pystyy tuhoamaan koko universumi. Ja siinä sitten alkaa selviää just, että tämä Ego on vähän vitun paskia ne näijää ja sitten alkaa tappelu sitä vastaan. Stallonehän näyttelee tässä noin 1,5 minuuttia. Hän näyttelee Stagar Ogor-nimistä tyyppiä, joka on Michael Rookerin ja Sipa Jondun jonkun edellisen porukan jäsen. Se Michael Rooker Yondu, hän on se sininen äijä, jolla on se hirokes ja se viheltelee ja lentelee semmoisia keihäitä ympäriinsä. Itse asiassa sillä on ihan helvetin hyvä supertaito itse asiassa se. Se on aika verinenkin vielä. Olin tosi hämilläni tässä elokuvassa, että tämä oli näinkin verinen. Elokuvan paras puoli tässä on ihan ehdottomasti soundtrack. Se on aivan mieletön, että aina kun tulee tämä toimintakohtaukset alkaa, niin sitten tulee nämä soundtrackit, ja ne on yleensä aina jotain 70-luvun tai 80-luvun alun soft rockia tai sen ajan semmoisia lista-ihmeitä täynnä, ja oikeasti sopii tähän leffaan omasta mielestäni hienosti, ja sitten aina kun tämä musiikki alkaa soimaan, niin semmoinen ihme puukko, jota esittää ilmeisesti Vin Diesel, niin alkaa tanssimaan, ja tekee kaiken maailman juttuja siinä. Se oli ihan hauska. Sitten mä tykkäsin Dave Bautistasta. Dave Bautista oli oikeasti tosi hyvin näytteli. Se näytteli niin tahallaan, sen hahmo oli tahallaan kirjoitettu niin yli, että kun se heittää sitä läppää koko ajan, niin se nauraa niille omille jutuille ihan hysteerisesti, että mä niinku repesin ite niille. Joten voin sanoa, että mulle jäi ihan positiivinen fiilis tästä leffasta, ja oon ajatellut, että mä tuun sitten katsomaan myöskin tämän edellisen osan, niin mä saan sitten vähän paremmin kiinni tästä, mitä tässä ihan oikeasti tapahtui. Vielä erityismainintana haluaisin mainita, että tuossa etenkin alkukohtauksessa Kurt Russell on siellä maassa, niin täytyy sanoa, että mä en vittu erottanut, että se oli tietokoneella nuorennettu. Se oli meinaan todella pätevästi tehty. Että kun puhutaan Irishmanin hahmoista, kun että siinä nuorennettiin Robert De Niron hahmoa, niin se ei ollut hyvin tehty. Se oli tosi tietokoneen näköinen ja kumisen oloinen. Niin tässä oli tehty sitten niin, että tämä Kurt Russell näytti ihan niin kuin Snake Plissketiltä tuossa Pako New Yorkissa. Että se oli todella samannäköinen ja helvetin hienosti nuorennettu. Ja kyllä sitä vähän näki, että sen tietokoneella tehty, mutta se ei ollut todellakaan, ei se häirinnyt mua pätkääkään. Mä annan tähtiä 3 kappaletta. Aivan taatusti tuun antamaan enemmän, kunhan mä saan tämän uudestaan katsottua silleen, että tämä ensimmäinen osa on myöskin katsottuna. Stallone, Stihtai.
Vuonna 2018 valmistui sitten Sylvester Stallonein elokuva nimeltä Escape Plan 2, Hades. Eräs ton Ray Preslinin, eli tämän Sylvester Stallonein porukan jäsenestä, kidnapataan ja viedään sellaiseen vankilaan, jossa järjestetään laittomia nyrkkeilyturnauksia. Uskottaa jäljellä, ja se on semmoista tulevaisuuden vankilaa. Tulevaisuuden vankilaa, missä siis kaikki on tosi modernia ja sellaista. Ja sitten Ray Preslin ja kumppanit alkaa sitten etsimään, että missä hän voi olla. Ja aika pian se selviää, että se on siinä Hades-nimisessä vankilassa, mutta kukaan ei tiedä, missä se Hades-vankila sijaitsee. Joten se sijainti alkaa sitten, sen sijainnin arvottelu sitten alkaa ja sen etsiminen alkaa. Joten eiköhän se juoni ollut vähän niin kuin siinä. Tosiaan siis elokuvan ongelmaton, elokuvan on täynnä pelkkiä ongelmia. Oliko tämä edes vankila-elokuva, koska tässä ei ollut pätkääkään vankilameininkiä. Ei vittu. Stallonehän näytteli tosi vähän aikaa tässä. Se oli just, mitä mä laskiskelin, että oliko se niinku 14 ja 15 minuutin väliin just ja just mahtui. Että hänellä oli aika pieni rooli. Mulle jäi sellainen kuva, että Stallone nyt yrittää jollain tavalla varmaan tehdä vaan jotain sopimusta pois alta. Että tehdin vaan äkkiä väkisin ja Stallonen naama saatiin tohon kanteen. Ja myöskin tähän saatiin myöskin tää Dave Bautista sitten myöskin tähän leffaan. Dave Bautista on viime vuosina etenkin, niin hän on aika nouseva näyttelijä nyt ollut. Yhden leffan mä teiltä voin niinku sanoa, oliko tää nyt Army of Death, missä hän näytteli nyt pääosaa, mikä oli tää Netflixin Jack Snyderin tää uusin suuri Netflix-elokuva. Joka ei ollut mun mielestä mikään kaksinen, mutta helppo kuvitella, että Dave Bautista on tällä hetkellä oikeasti aika iso tähti ja pidetty henkilö tuo Hollywoodissa. Näillä kahdella henkilöllä hän tätä on lähdetty myymään. Leffan budjetti oli oikeasti ruhtinaiset, ei kun 45 miljoonaa dollaria, ja se on aika saatanasti TV-elokuvaksi. Mä oon ymmärtänyt, että nää yritti kyllä tätä leffoihin asti, mutta eihän tätä kukaan vittu käynyt katsomassa. Ja sitten yritettiin suurella tuotannolla tuoda myöskin Blu-rayille ja DVD:lle ja suoratoistopalveluihin ja ei kukaan näistä pitänyt. Kriitikot haukku tämän niin lyttyyn ja ihan syystä. Tää vitutti ihan alusta loppuun. Jossain kohtaa alku just nämä muut intressit tässä kiinnostamaan, puhelimen räplääminen ja taisin mä pari leipääkin siinä välissä tehdä ilman, että leffa meni pauselle missään kohtaan. Väkivaltakin oli loppujen lopuksi aika mitään sanomatonta. Ja ne, mun mielestä ne vankilaturnaustappelukin oli ihan niin ja näin. Ei ollut sen kummelusimmin mitään. Heitetään voltteja sun muuta. Ja ne ihmiset, jotka tätä ohjelmaa on kattaneet, niin tietää taatusti, että minä en sellaisesta toiminnasta pidä. Joten eiköhän me nyt anneta ne tähdet ja lopetetaan tämä paskan jauhaminen ja tähtiä tulee tasan yksi kappale. Toivottavasti mun ei tarvi enää tätä leffaa koskaan katsoa. Stallone, tiistai. Ja seuraavaan elokuvan kimppuun, joka oli vuonna 2018 valmistunut Creed 2. Kyseisen leffan hän ohjaa Stephen Cable Jr. Hän on ohjannut semmoisen loistavan elokuvan nimeltä Land. Adonis Creedistä on tullut nyt sitten raskan sarjan maailmanmestari. Se alkaa sillä kohtauksella, kun hänestä tulee maailmanmestari. Ja samaan aikaan sitten Venäjällä eräs toinen karju alkaa tekemään tepposiansa siellä nimeltä Viktor Drago. Kyllä, kyllä. Eli Ivan Dragon poika. Ja hän on iso kuin perkele ja kauhea tyrmäyskone. Ja he sitten saapuvat siinä vaiheessa, kun Adonis Creedistä tulee maailmanmestari, niin he saapuvat sitten niillä samoihin ajankohteisesti Jenkkilään haastamaan Adonis Creedin. Ja ottelussa hän sitten käy niin, että Viktor Drago jo onnistuu tyrmäämään Adonis Creedin, mutta sitten Adonis Creed jää polvilleen, niin Viktor Drago menee ja lyö sitten siltä vielä tajun pois siinä. Joten Viktor Drago vähän niin kuin diskataan, mutta kenellekään ei jäänyt epäselväksi, että kuka sen ottelun ihan oikeasti voitti. Meinaan Viktor Drago pisteli ihan kunnolla Adonis Creedia kuokkaa. Ja siinä sitten uusinta ottelu tullaan järjestämään.
sillä tavoin, että se järjestetään Moskvassa, se uusintaottelu. Ja sinne sitten se reenaaminen alkaa tapahtua vähän eri tavalla. Eli ne menee sitten Nevadan autiomaahan ja siellä on sitten vähän sellaisia nyrkkeilun ilonsa ja merkityksensä kadottaneita nyrkkeilijöitä kerääntyy sinne leirille vähän niin kuin reenaamaan. Ja sama sitten Adonis Creed ja Rocky siirtyvät sinne reenaamaan. Niin ja Rockyhän kieltäytyy valmentamasta Adonis Creedia siihen ensimmäisen otteluun, koska hän oli sitä mieltä, että Adonis Creed ei ollut vielä ihan valmis kohtaamaan Viktor Dragoa, koska se oli niin paljon isompi ja niin paljon nopeampi, niin, ja Rocky oli vähän niin kuin oikeassa siinä. Joten tähän otteluun piti valmistautua täysin toisella tavalla, eli ei tapella tekniikalla, eikä tarkkuudella, eikä liikkeellä, vaan että siitä ottelusta pitää tehdä niin likainen, että siinä rikotaan vähän niin kuin mennään sääntöjen rajamailla. Dolph Lundgren oli oikeasti tosi hyvä. Hän näytteli tosi hyvin sitä katkeroitunutta Ivan Dragoa. Ja hän vähän niin kuin pelolla ja vittuilemalla, puhumalla paskaa ja niin kuin ohjaa omaa poikaansa. Ja Stallone näytteli, niin Stallone oli Rockyna. Oli taas Rocky, ei siinä mitään. Ei hän ollut likimainkaan yhtä hyvä kuin Creed ykkösessä, mutta hyvä hän tässä oli. Elokuvan ongelmaksi nyt muodostui yllättävä kyllä niin nyrkkelykohtaukset. Se Monteanu, jota esittää siis sitä Viktor Dragoa, niin hänen liikkeet on, niin kuin, hän on uhkaava, hän on vitun ison kokoinen näin ja uhkaava mies, mutta hän ei osaa nyrkkeillä. Se ei ole niin kuin sujuvan näköistä se nyrkkely, vaan se on enemmän semmoista rymistelyä. Jos oikeasta nyrkkeilystä puhutaan, niin sillä taktiikalla, mitä tämä jätkä niin kuin nyrkkeilee, niin kukaan nyrkkeilejä jaksaisi 3 erää pitempää. Meinaan siis se vetää ihan täysillä alusta loppuun erät, silleen, niin kuin, että se hyvä, että hengittää välissä. Uskokaa pois, sen verran nyrkkeily on tullut seurailtua, että siitä ei hyvää seuraa, jos sä hakkaat itseltäsi mehuppihalle ensimmäisen 3 minuutin aikana. Joten se on niin kuin, vähän niin kuin se ongelma. Ja muutenkin niin kuin, mä olisin halunnut, että tässä olisi ollut vähän samanlainen kosketus kuin esimerkiksi Rocky nelosessa oli. Että lähdettiin ottamaan vähän kieliposkella tätä hommaa, että ei lähdetä liian vakavissaan tekemään. Alun alkaen tämän leffan ohjaajaksi piti olla Sylty itse. Ja mä luulen, että niillä olikin se ajatus päässä, että hei, nyt tuodaan Ivan Drago takaisin. Ja että, niin kuin, että jos Sylty ohjataan, niin saadaan vähän sama kosketus kuin tuossa nelosessa ja saadaan vähän niin kuin tahatonta huumoria yömässä, mutta Syltyhän oli kieltäytynyt sitten. Ja tämä Steven Cable Junior, niin se oli sitten taas vähän liian vakavissaan tämän elokuvan kanssa, että hän lähestyi tätä elokuvaa vähän liian vakavissa ja vähän niin kuin unohti sen, että esimerkiksi Rocky nelosessa huumori oli aika tärkeä osa sitä elokuvan hyvyyttä. Ja ilmiselvää on, että Sylvester Stallone ei enää tule Rockya näyttelemään. Se on aika helvetin varma. Kyllä se nyt oli tässä, että sen verran selväksi tehtiin lopussa, että Rocky-hahmo ei enää palaa. Mun mielestä se oli ihan ok päätös. Olisin mä kuitenkin halunnut vähän paremman elokuvan, missä tälle Rocky-tarinalle, mutta kuitenkin. Jos mä oikein on ymmärtänyt, niin 3:n kuvaukset on nyt jo alkanut. Ja jos mä oikein myös ymmärsin, niin 3:ssa sitä pääpahista näyttelee semmonen mies kuin Deontay Wilder. Eli tää pronssinen tyrmääjä, ei kun pronssinen pommittaja lempinimellä tunteva entinen raskaan sarjan maailmanmestari, niin vähän jopa odotan sitä. Tähtiä tulee 3 kappaletta. Ei huonoin Rocky-elokuva, mutta ei myöskään paras. Muutaman asian, kun tässä olisi muuttanut, niin kuin esimerkiksi just se, että oltaisiin otettu vähän pituutta pois ja laitettu huumoria tilalle ja otettu vähän kieli poskimeiningillä tässä. Tämä elokuva olisi voinut oikeasti olla jopa aika pätevä.
Stallone. Tiistai. Siirrytään seuraavaan leffaan, joka on vuonna 2018 valmistunut Backtrace. Kyseisen leffan hän ohjasi mies nimeltä Brian A. Miller. Hän on ohjannut sellaisen ihan ok kyttäleffa nimeltä Officer Down. Elokuva alkaa semmoisella kohtauksella, missä kolme ryöstäjää on viemässä saalista jaettavaksi ja muiden porukan kanssa, että niitä on yhteensä sitten 6 siinä porukassa. Ja kolme tyyppiä on ryöstänyt sen pankin ja menee sitten sinne viimeisen kolmen tyypin luo ja siellähän sitten tulee vähän skismaa, josta sitten pankkiryöstäjistä 2 tapetaan ja 1 saa luodista silleen, että hän menettää muistin ja vaipuu koomaan. 7 vuotta hänen muistin kanssa sitten pelaillaan. Yritetään saada muistia takaisin, yritetään saada mies kävelemään, mies puhumaan. Ja sitten alkaakin semmoinen tilanne, että yksi se ryöstäjä, kun hän on herännyt koomasta ja hän yritetään saada muistia takaisin, hänet sitten siirretään vankilaan sen lopputuomioajaksi. Hän on sitten vankilassa, hän ei muista mitään, kunnes sinne tulee sitten eräs vanki ja sanoo, että ota tämä lääke, jos haluat ulos täältä vankilasta. Hän ottaa sen lääkkeen, hän tulee helvetin paska olo, joutuu sairaalaan ja siitä sairaalasta he sitten karkaavatkin sitten vankilan ulkopuolella. Samalla ne tyypit sitten vie hänet semmoiseen aution taloon, missä sitten he tarjoaa sillä hänelle ihan ihka uutta lääkettä, joka saa muistin palaamaan aika nopeasti. Ja sen jälkeen alkaakin sitten se, että häntä ruvetaan kuskaamaan eri paikkoihin, missä hän on sinä iltana ollut, kun se ryöstö on tapahtunut ihan vain sen takia, että ne tyypit haluaa saada ne rahat itselleen. Ja samalla sitten kytät alkaa tätä asiaa kanssa, tai kytät onkin tutkinut tätä jo monta vuotta. Ja nyt kun sillä alkoi, hän karkasi sieltä vankilasta ja muisti alkaa palaa, niin kytätkin alkaa asioista saamaan vähän paremmin selville myöskin sen mukaan, miten nämä tyypit liikkuu siellä kaupungilla. Sylvester Stallone, hän esittää sitä kyttäpäällikkö Detective Stikesia. Ensinnäkin, tämä oli ilmeisesti TV-leffa. Ja mä en oo... Vittu. Kun tämä alkoi oikeasti silleen tosi mielenkiintoisesti, että mä olin silleen, että okei, tämä on tämmöinen leffa. Mutta aika pian tuli selväksi, että kun TV-leffasta puhutaan, niin budjetit, tuotanto alkaa olemaan tosi kömpelön näköistä. Tässä leffassa oli loppujen lopuksi ehkä tämmöiset 3-4 eri kuvauspaikkaa, missä tämä elokuva on kuvattu, ja siinähän se kertoi jo aika paljon, että budjetti on ollut täysin mitätö. Sen, mun mielestä tämä oli vähän huonosti kuvattu, aika huonosti näytelty. Juonikin oli vähän niin ja näin. Ja Sylvester Stallone oli tyylin ainoa. Olihan tässä myös Matthew Modine, eli tämä kurkuleikkaajien sarjaaja. Niin hän oli se, jonka muistia yritettiin saada sitten takaisin. Mutta kaikin puolin muuten elokuva oli täynnä täysin tuntemattomia nimiä. Ja tämä alkoi jossain kohtaa ihan oikeasti puuduttamaan tämä leffa. Tässä leffassa on ehkä maailman tylsin semmoinen kohtaus, kun tämä Stallone yrittää päästä sinne rikospaikalle, missä nämä pääpahikset sitten tulee sinne paikalle ja alkaa tulitaistelu. Niin se automatka, kun se hän ajaa sinne, niin se on vittu, miksi on pitänyt ylipäätänsä edes kuvata? Ja se näyttää siltä, että niinku Stallone olisi jossain vitun kesäajelulla. Että se ei niinku, sillä ei ole kiire mihinkään, se vaan menee ja ei, se oli vittu ehkä huonoiten tehty autolla semmoinen ajokohtaus, mitä mä oon hetkeen nähnyt. IMDb:ssä kävin kattoon, niin 3.6, niin se kyllä antaa jo aika hyvin osviittaa siitä, millaisesta elokuvasta on kyse. Joten ei tällä voi ihan hirveitä arvosanoja antaa. Kyseessä oli siis ihan puhtaasti TV-elokuva ja taatusti Sylvester Stallonen nimellä yritettiin tässä ratsastaa vaikka kuinka pitkälle. Esimerkiksi Suomessa mä en ole nähnyt Euroopassa tätä julkaisua ollenkaan, tätä Backtracen julkaisua. Se, missä mä sen näin, oli Viaplayn vuokravideoista mä tämän löysin ja sieltä mä sen katoin. Mulla ei ole niinku DVD:tä tässä. Elokuva oli siis kaikin puolin aika kelvoton ja ei tälle niinku, jos pidätte TV-elokuvista, missä ei tapahdu mitään, niin tää on sun juttu. Oi. Joten lyödään tähdekehiin.
Mä annan tähtiä yksi kappale. Enempää valitettavasti ei voi antaa, koska tää oli niin kelvoton paska. Joten ei siinä. Stallone, tiistai. Ja vuonna 2019 ilmestyi elokuva nimeltään Escape Plans The Extractors, joka ohjasi mies nimeltä John Hirschfeld. Hän oli se mies, joka ohjasi omasta mielestäni ihan pätevän elokuvan nimeltä Reach Me, jota myös Sylvester Stallone tähditti. Kiinalaisen liikemiehen tytär kaapataan ja Ray Breslin ja hänen porukka sitten palkataan sen kaapparin perään, eli etsimään se tyttö. Ja samalla sitten käy niin, että yksi heidän tiimin jäsenestä myöskin kidnapataan ja sitten hän tästä hommasta tulee aika lailla aika henkilökohtaista. Jäljet johtaa aluksi Tallinnaan ja Tallinnan kautta sitten Latviaan. Ja siellä sitten selviää, että siellä on semmoinen vanha vankila, missä sitten sitä tytärtä pidetään. Sitten yritetään päästä vankilaan sinne sisälle ja pelastaa se tyttö sitten. Kyseessä ei ole omasta mielestäni edes mikään vankilaelokuva, vaan kyseessä on enemmänkin suoraviivainen toimintaelokuva. Jossain kohtaahan tässä mennään sitten ihan suoraan sellaiseen kunnon väkivaltaan. Meinaan, tässä on helvetin hyvää väkivaltaa. Siitä mä olin ihan hämillään. Stallonen hahmo jossain kohtaa muuttuu ihan Ramboksi. Se alkaa tekemään ihan vitun brutaaleja asioita tässä leffassa, joka tuli ihan puskista. Koska Escape Plan 1 oli kuitenkin sellainen vähän kuitenkin ovela elokuva, että siinä yritettiin leikkiä sillä ajatuksella tosiaan, että hän on niin vitun älykäs, hän pystyy kaiken niin kuin näkemään ympäri ämpäri. Että, ja samalla keksiin pakokeinon sieltä. Tässä se puuttuu ihan kokonaan. Tämä on vähän sellainen, että tuossa mennään aseiden kanssa sisään ja tullaan aseiden kanssa ulos. Siinä ei kauheasti selitellä mitään muuta. Ja täytyy sanoa, että se lopputappelun brutaalisuus oli kyllä hyvä. Tykkäsin kyllä, oli tosi verinen ja hienosti tehty. Ihan eri maata hän tämä oli kuin tämä kakkonen, onneksi. Mutta jos mä nyt oikein oon ymmärtänyt, niin tämän leffan tarkoitus oli olla TV-sarjan aloitusjakso, jos mä oikein ymmärsin. Tää päättyi vielä just silleen näin, että tää olisi voinut jatkua, tiedätkö, ihan mihin suuntaan sä vaan haluat tätä elokuvaa jatkaa, tai tätä sarjaa jatkaa. Mutta luulen, että tää ei ole saanut vihreätä valoa mistään oikeastaan. Mikään siis mestariteos ei ole kyseessä, mutta omasta mielestäni tämä oli oikeasti tosi hienosti tehty. Se etenkin ne väkivaltakohtaukset oli oikeasti aika hyviä ja tämä oli aika graafinen elokuva kuitenkin. Ja tässä oli kyllä vähän niitä volttejakin, mutta ne ei kyllä tässä elokuvassa kauheasti haitanneet. Mun mielestä ne kaksi kiinalaista hahmoa tässä, jotka lähti tämän porukan mukaan sinne pelastamaan tytärtä, niin ne sopi mun mielestä tosi hyvin tähän leffaan, että niillä oli aika siistejä ja taitoja, mitä ne osaisi tehdä tässä. Etenkin se yhä jätkän ne pisti ihan kunnolla nippuun silleen, se oli siististi tehty kyllä. Hienosti kyllä pisti lättyä. Joten mä haluaisin nyt jonkinnäköiset tähdet tälle antaa ja kyllä. Tämän brutaalisuuden ja graafisuuden ja verisyyden ja väkivaltaisuuden takia mä sain tälle elokuvalle 2,5 tähteen. Vitusti parempi kuin kakkonen, mutta ei ihan ykkösen tasolle kuitenkaan yllätä. Stallone, tiistai. Ja nyt me päästäänkin sitten Sylvester Stallonein viimeisimpään elokuvaan, mitä on julkaistu. Ja se on totta kai vuonna 2019 valmistunut Rambo, The Last Blood. Kyseessä leffan ohjas Adrian Grünberg. Hän on ohjannut sellaisen loistava veijarielokuva nimeltä Get the Gringo, jota tähdittää mies nimeltä Mel Gibson. Sylvester Stallone on palannut kotiinsa pitkältä Taimaan reissulta sun muuta. Ja asettanut alle, hän avittelee vähän virkavaltoja erilaisissa, esimerkiksi vaikka luonnonkatastrofitilanteissa. Elokuva alkaa vähän sellaisella kohtauksella. Ja siinä sitten näytetään vähän myöskin kotielämää. Hänellä on siellä hänen kanssa asuu siellä hänen taloudenhoitaja ja hänen taloudenhoitajan tyttären tytär asuu siellä. Hänen tyttären tytär, hänellä ei ole koskaan ollut isää ja hän alkaa sitten kyseleen mummultaansa, että hän haluaisi mennä vähän isänsä moikkaan tai hän haluaisi löytää isän ja haluaa tietää, minkä takia isä lähti.
hänen mummu, eli se taloudenhoitaja, ja sitten toi Rambo kumpikin yrittää varoitella, että älä mene sinne, että sun isäs on oikeasti ihan läpensmulkku äijä. Että älä mene sinne, että se on, että sä met vaan satuttamaan itseäsi sinne. No, tyttöhän ei usko ja sinne hän sitten myöskin päätyy. Ja oikeassa hän Rambo ja mummu oli siitä, että isi oli täys kyrpä ja sen jälkeen tyttö kidnapataan huumekartellin toimesta ja yritetään laittaa prostituutioon. Rambo hän sitten päättää, että okei, hän lähtee etsiin tämän tytön takaisin. Pian selviää sitten, että tosiaan kartelli on tämän takana ja Rambo ajatteli, että hän kokeilee ekaksi rauhallisesti tämän asian hoitaa. Että hän menee ja sanoo, että päästäkää hänet pois, mutta kartellin jäsenet pistää sitten Ramboa ihan kunnolla lättyy. Ja Rambo, kun ei osaa muuta kuin helvetin kovaa väkivaltaa, niin helvetin kovalla väkivallalla se tyttö sitten mennään myöskin himaan hakemaan. Matkalla sitten himaan käykin niin, että tyttö kuolee. Joten sitten Rambo saa kunnon viha agre päälle ja siinä sitten kartelli saa tuntea sen kaiken nahoissaan. Täytyy kyllä sanoa, että vittu, mä ainakin näistä kahdesta viimeisimmästä Ramposta pidän todella todella paljon. Miten helvetti, että tässä on kyllä todella brutaalia väkivaltaa. Ja toi Rambo aamu alkaa olemaan, kun vaikka se on vanha papparainen, niin vittu se on kyllä niin kova äijä, että sille ei vittuilla ihan oikeesti. Se mun mielestä leffan sanoma on just selvää, että sille ei vittuilla, vaikka oot vittu kuinka kartellissa. Ja samalla tässä otetaan myöskin kantaa just näihin, että mitä Jenkkilän rajakaupungissa on tällä hetkellä meneillään, eli huumekartellit aika pahasti pauhaa siellä ja asialla on aika paha tehdä tällä hetkellä yhtään mitään, koska huumekartellissa sattuu pyörimään kymmeniä tuhansia ihmisiä. Niin koita niitä vastaan sitten sotia. Ei se ihan niin helppoa ole. Ja Rambo nyt varmasti halusi, että tähän asiaan pitäisi enemmän kiinnittää huomioon. Tai Sylvester Stallone siis halusi, että tähän asiaan pitäisi enemmän kiinnittää huomioon. Haluaisin myöskin lopusta tuoda sellaisen esiin, että tässä käydään eräänlaista. Tuossa loppu on vähän semmoinen eräänlainen K-18 yksin kotona -kohtaus. Eli kun Rambolla on vähän sellainen erikoinen terapioititapa, eli kun hän kärsii näistä Vietnam-traumoista, niin hän sitten vähän korjaa niitä traumoja sillä tavalla, että hän rakentaa takapihallensa semmoisen ihmeellistä tunnelistoa sinne. Ja sitten kun ne kartelin jätkät tulee sinne, niin se on pistänyt ne tunnelit täyteen kaiken maailman helvetin siistejä hansoja, että siellä äijää räjähtelee, viidakkoveitsillä päitä lähtee, lentää vittu jotain naulalankkuja suoraan naamaan. Äijät lentelee jostain ihme lattioiden läpi suoraan niin kuin ihme teräspylväitten läpi ja sun muuta. Siis todella todella vitun siistiä, brutaalia väkivaltaa ja loppukohtaus on aivan legenda. Mut saatte sen itse kattoen, viitsi teille sen kummemmin kertoon. Siinä kirjaimellisesti revitään eräs helin irti. Ja omasta mielestäni todella hienoa väkivaltaa ja omasta mielestäni myöskin ihan ok ja uskottava tarina, mutta näissä elokuvissa, näissä Rambo-elokuvissa, kun ne tarinat ei ole se juttu. Se tarina on ehkä ykkösessä se juttu, mutta näissä muissa Rambossa se ei ole se juttu. Kunhan me saadaan se tietty sanoma sieltä esiin ja juoni näennäisesti toimimaan, niin se on jo aika iso plussa. Kaikki niissä elokuvissa, etenkin niissä kahdessa viimeisessä elokuvassa, niin etenkin toi väkivalta, graafisuus, verisyys, brutaalisuus, toiminta, räjähdykset, tämmöiset näin näyttelee niin isoa osaa. Ja niin tässäkin elokuvassa, joten mä en voi tätä mitään muuta kuin tätä bravo sylttyä. Tää oli aika helvetin hyvä lopetus. Ja viimeinkin taas pääsit tälle hyvälle tielle. Eli tää on niitä pitkästä aikaa. Syltyy niitä ihan omia elokuvia, mitkä sitten myöskin Suomessa pyöri elokuvateattereissa. Ja kyseinen elokuvahan menestyi tosi hienosti. Budjetti ollessaan 50 miljoonaa ja lippuluukulla teki 91,5 miljoonaa. Niin, joka tarkoittaa suomeksi sitä, että
kunhan vaan oikea ohjaaja, oikea käsikirjoittaja, oikea tuottaja löytyy, niin aivan varmasti tälle tulee vielä yksi elokuva jatkoa. Aivan varmasti, sanon mun sanoneen. Mutta tää oli vähän niinku tässä. Juhuu! Yeah! No niin, se on kyllä niinku hieno suuri. Mistä sitten tulevaisuudesta sen verran mä haluaisin vielä sanoa, että aina kun Stallonelta tulee uusi leffa tai Van Dammelta tulee uusi leffa, mä tuun ne arvostelemaan. Ja sitten Van Dammelta ja Stallonelta mä haluaisin myöskin tehdä yhdet erikoisjaksot siitä, että niillä kummallakin on tosi paljon duppauselokuvia. Niin mä ajattelin, että mä tekisin sitten kummankin duppaustyöskentelystä tekisin sitten yhdet erikoisjaksot. Eikö se ole Dammelta yksi kattomatta? Last Mercenary. Joo. Mut se tulee heinäkuun 26. päivä tulee. Joo. All right. Hei niin. Mutta tää ei suinkaan ole Stallonen osalta tässä, ei. Vaan nyt lauantaina sitten on live-lähetys, joka Apassi tulee juontamaan niin. Ja se on... Slice lauantai. Silloin me tehdään se, että tehdään kummaltakin 5 parasta joo. Ja 3 huonointa. Joo, ei 6 parasta ja 3 huonointa. Okei, okay, joo, niin se oli. Eli kummaltakin multa no, tosiaan Stallonelta valitaan nämä ja sitten jutellaan Stallonesta. Joo, joo, siis juttua varmasti riittää. Me ei olla esimerkiksi käsitelty ollenkaan Sylvester Stallonin pojan kuolemaa, joka vaikutti häneen todella paljon. Plus Brigitte Nielsen. Brigitte Nielsenistä tulee oma, siitä tulee paljon juttua. Se oli Sylvester Stallonin ehkä sitä huuruisinta aikaa. Silloin meni kokaiinia ja viinaa todella paljon. Ai, kateellinen. Joo, ja sitten me, me myöskin järjestetään sitten pieniä kilpailuita. Kyllä, että muistakaa hei tulla sitten live-lähetykseen seuraamaan ja... Mä takaan teille, että hauskaa tulee. Yeah. Ja hei, ottakaa Videospace-kanavaa haltuun niin YouTubestakin kuin Facebookista. Yes. Ja heitä peukkuja, jos tykkäsit. Ja muista todellakin kysyä kommenteissa, jos tuli kysyttävää, vittu vastataan, kyllä. Yep. Ja muutenkin, jos tulee jotain ehdotuksia, kenties mitä Apassi seuraavaksi tulee, sitähän me emme tiedä. Mutta mä paljastan sen kyllä ensi jaksossa sitten. Niin, vai livessä? Live-lähetyksessä. Niin. Joten älä missaa liveä, pistä hälytykset päälle vielä tässä, kun olet tilannut kanavan, niin et missaa varmasti. Joten niin. Siellä nähdään. Ei mitään, me nähdään lauantai ja tuhannet kiitokset teille. Tämä on ollut ihan sikahuippu projekti muutenkin. Kuka olisi uskonut, että mä saan elämäni parasta terapiaa tällä jutulla? Joten kiitos teille tuhansittain. Nähdään lauantaina. Morjes. Morjes. Hieno projekti. Vittu Robert De Niro.